Aivan upea päivä on tänään. Tässä on muutama päivä ollut vähän synkempää. On ollut paljon sateita. Mutta tänään 20. päivä 6. juhannussaatto. Ja ai että, upea päivä. Olen Sammalvuoressa. Paljaat jalat valmiina lähtemään pienelle. Katsotaan vielä, että tämä kamera on niin uusi juttu, tää DJI Action kamera mulle. Joo, mä oon täällä Sammalvuoressa. Kengät otin pois jalasta. Ja nyt on tekemässä pienen juoksuaika. Tää Sammalvuori on monelle espoolaiselle lähialueella asuvalle semmonen pyhä paikka, minne tulla rentoutumaan. Tää on itsellekin lähimetsäni. Ja tänne on kiva tulla. Tunnen nämä paikat kuin omat taskuni. Joo. Mä tässä mietin jo, mistä hän sitä puhuis. Nyt kun tässä pitää olla keskittynyt. Voin sanoa sen, että paljain jaloin on mukava kävellä. Todella mahtavaa. Mulla piti jostain puhua, mutta en taida nyt keskittyä siihen, mistä piti puhua. Keskity tähän hetkeen. Suosittelen paljain jaloin kävelemistä metsässä, koska silloin sä konnektoidut tähän, missä nykyhetki tapahtuu. Sä maadotut paljon helpommin. Sä tunnet maaperän sun jalkapohjien kautta. Se on helpompi palata siellä mielestä tähän hetkeen. Kun sulla käy jo paljaat jalat ilman kenkiä. Askelmus. Sun pitää olla tietoinen, mihin sä astut. Ja tää on paljon luonnollisempaa tää kävely täällä. Itse on joka päivä kävellyt ja silloin pystyy pitämään todella hyvin ton hengityksen. Mutta nyt mä oon ihan tässä muutaman päivän, itse asiassa eilen aloitin juoksemaan. Ja huomaa kyllä, että jos yrittää puhua samaan aikaan, niin kyllä sitä vähän hengästyy, mutta sen takia pitää aloittaa pikkuhiljaa. Juoksee vähän matkaa ja sit kun kuulee, että hengitys vaikeutuu, puhuminen vaikeutuu, niin sit vähän hiljentää vauhtia. Hengittää nenän kautta sisään. Joo, tänne on kiva tulla etsimään sitä rauhaa Sammalvuoreen. Tänäänkin on lähtenyt tyhjällä vatsalla liikkeelle. Kyllä tuossa tuli raakakaakao juoma vedettyä naamaa, mutta ei mitään niin aamupalaa sen kummempaa tullut syötyä. Toi raakakaakao on semmonen, että siitä tulee kyllä aika todella paljon energiaa. Suosittelen jokaiselle kokeilemaan raakakaakaota. Mä ite lämmitän veden 40 asteeseen ja sitten mä siihen sekoitan sen raakakaakaon. Tietysti jos olisi vielä itse tehtyä mantelimaitoa, niin tekisin sen siihen. Mutta kyllä mä sanon, että toi vesi on ihan hyvä. Ei ilman mitään makeutusta. Se on vähän kitkerän katkeraa, mutta
tekee hyvää. Suosittelen kokeilemaan. Mutta monesti kun mä liikun vaikka lippulaivallekin päin, niin menen Sammalvuoren läpi. Sammalvuoren läpi mennään. Ja paljain jaloin. Hups, haps. Ja on tosiaan muuten kantarellit alkanut nousemaan. Sammalvuorestakin löytyy paljon kantarelleja. Mitähän sieni mä oon löytänyt Sammalvuoresta? Mä oon löytänyt herkkutatteja. Todella paljon. Monta kiloa viimekin kesällä. Herkkutatteja, kantarelleja. Pari vuotta sitten löysin mustavahakkaita ensimmäistä kertaa. Lampaan kääpiä täältä löytyy todella paljon. Sitten tietty sikurirouskuu, mustatorvisientä, kehnäsientä. Kyllä täälläkin on todella paljon sieniä. Tää on mukava paikka. Ja nyt on menossa Laurinlahteen pulahtamaan ja tämän metsän kautta on paras mennä. Sammalvuoren kautta. Ja tosiaan en oo aamupalaa tänään syönyt muuta kuin sen raakakaakaon juoman. Ja energiaa löytyy. On ollut pitkää kasvissyöjä. Ja tuntuu, että monella vannoutuneena lihansyöjällä ne luulee, että kasvisruoka ei täytä ja sulla on koko ajan nälkä. Omasta kokemuksesta voi sanoa, kun mä oon ollut itsekin lihansyöjä suurimman osan elämästäni, niin tää kasvisruokailu kyllä, pitää osata syödä oikein, sanotaan näin. Itse suosin kuivatettuja papuja, kuivattuja palkokasveja, jotka mä joka ilta laitan likoamaan. Ja sitten seuraavan päivän keitän. Ja kun mä teen ruoan, niin mä teen sen tuoreista raaka-aineista niin, että mä en seuraavana päivänä näe sitä samaa ruokaa syö, vaan mä teen aina joka päivä oman ruoan itselleni. Ja syön sen heti. Pyrin siihen satviseen ruokavalioon. Tosin se on vaikeaa täällä, kun ei omasta puutarhasta saa heti tuoreena kerättyä näitä raaka-aineita, mutta pyrin parhaaseen mahdollisempaan tapaan syödä todella tuoretta ruokaa. Siinä vaiheessa, kun sä teet monelle päivälle ruoan ja laitat sen jääkaappiin, niin ne ravintoaineet, ne ehtii siellä vähän etenkin jos lämmittää sitä vielä monesti, niin ne ehtii tuhoutua. Sitten sitä ruoasta tulee tamastikkia, eli se voi laittaa väsyttämään aika helposti. Omasta kokemuksesta sanon, että semmonen ruokavalio on hyvä, mikä ei... Sieltä tulee semmonen, että sä oot täysinäinen olo, mutta ei ihan semmonen ähkyolo. Ruoan jälkeen sulla pitäisi olla energiaa jatkaa päivän toimintoja, eikä niin, että ruoan jälkeen sun pitää mennä nukkumaan. Se on yleensä merkki siitä, että jotain on mennyt vikaan ruokailussa. Tai jossain muussa. Mikään ei elämässä on varmaa. Nämä on vaan mun omia filosofisia ajatuksia. Toivon, että ihmiset, etenkin nämä vannoutuneet lihansyöjät, antavat minulle minun oman ajattelumaailman. Mitähän mun piti sanoa? Antaa minulle... No, mä en tuomitse ketään, koska mä en ole Jumala. Joten miksi ihmiset tuomitsee toisiinsa? Miksi ne koko ajan valittaa, jos on vähänkin erilainen ihminen? En tiedä. En tiedä, mutta se on toinen video se. Nyt on tullut 9 minuuttia tästä videosta. Ja tää on ihan freestylina heittänyt. Mulla oli jotain, mistä mun piti puhua, kun mä lähdin juoksemaan, mutta pitää vielä harjoitella tätä juoksemista. Tästä sai mukava hien päälle ja nyt me jatkan juoksemista kohti Laurinlahteen. Ei siinä mitään muuta kuin rauhaa ja rakkautta, iloa ja onnea. Mikko Kalevi kuittaa, straight from the woods, straight from woods. Metsästä kuittailen ja toivotan kaikille rauhaa ja rakkautta, iloa ja onnea ja uudet ystävät on aina tervetulleita. Positiivisuus on se energioista paras.